Intercity 2-juna 137 Helsingistä saapuu raiteelle Uusi. Intercity 2-tåg 137 från Helsingfors anländer till spår 6. Intercity 2-train 137 from Helsinki arrives on track 6. Intercity-juna 922 Pieksämäeltä saapuu raiteelle 7. Intercity-tåg 922 från Pieksämäki anländer till spår 7. Intercity-train 922 from Pieksämäki arrives on track 7. Intercity-juna 922 Pieksämäeltä saapuu raiteelle 7. Intercity-tåg 922 från Pieksämäki anländer till spår 7. Intercity-train 922 from Pieksämäki arrives on track 7.